väistetään sitten reilusti, eli ilmeisesti show on valmis alkamaan. Kyllä, en ole nähnyt mitään motoristit tietää paremmin. Eli siinä vaiheessa, kun tulette näkemään erilaisia keulimisia ja tankin päällä istumisia, niin kerrotaan niistä vähän lisää. Ja myöskin tulemme näkemään aika kovasti burningia tänään. Näin turvallisesti ilman käsiä tuossa sitten moottoripyörällä. Ja todella vielä kertaan, älkää kotona kokeilko ilman sitten kunnon ohjeita. Ja siinä vaiheessa kun nämä taiturit istuvat tankin päällä ja lähtevät keulimaan, on kyseessä sitten HC. Ja aplodeja jokaisesta stepusta. Jokaiselle näille tempullehan on sitten omat nimet ja tässä nyt ei hirveästi ole keretty aamutuimaan käydä lisäkertaa läpi, mutta tulemme tässä muutaman tempun kertomaan teille. Ja heiltä voi sitten tosiaan käydä kysymässä tämän shown jälkeen, että mitäs kaikkea temppuja he tekivät tässä ja tänään on vielä toinen show tiedossa. Kyseessä on nyt sitten sitä burningia, eli pannaan sitä kumia palamaan ja onko asfaltti siellä tarpeeksi kuivaa? Kyllä on. Näin. Eli tässä oli kyseessä suora burningi. Ja nyt on kyseessä tulossa sitten sellainen, että paistetaan vähän donitseja. Eli tämä on donitsi, kun lähtee sellaista mukavaa pyöreää kuviota pyörimään sieltä ja tulemaan asfaltin suuntaan. Siinä on varsinaisia leipureita kyseessä. Ja High Shark Donitsi oli kyseessä tuolla meidän ratsulla, eli tehtiin tankin päällä istuttuna näitä temppuja. Näin otetaan kesällä rennosti, kun näillä on moottoripyörää tuolla pitkin raitteja. Samalla voittava aurinkoa tuossa mukavasti. Elikkä nyt on kyseessä sitten High Shark, elikkä nyt keulitaan istuen tankin päällä. Se on helppoa, kun sen osaa.
Jammu ja mustalla Suzuki Gixxerillä Sasja. Pyöritellään Donitsia niin maahan perusteellisesti ja tehdään myöskin sitten high track Donitseja. Siinä on 2 eri Donitsi-tyyppiä. Skootteria tai mopoa ei suositella kokeiltavaksi. Siinä on sitä burninkia, siinä on ääntä ja siinä on tuoksua. Kaikki aistit pääsee nauttimaan tästä meiningistä. Tämähän se sitä Suomen kesää parhaimmillaan. No niin, arvoisille se raikkuvat tapulodit meidän Jammulle ja Sasjalle. Toinen show on vielä tänään tuossa kello 18. Loistavaa, loistavaa. Siinä saimme sitten esimakua, miltä tämä kesä tulee kuulostamaan ja tuoksumaan.